Voit sanoa isi. Isi. No niin, siinä sitten pieni sellainen johdatteleva kysymys. Hyvä, että on nuorisoakin katsomassa täällä näin ja homma toimii. Nämä nuoret sitten imee että tätä teidän osaamista miettii joku päivä, että olisi mukava tulla myös itse mukaan tähän hommaan. Ja nuoria vanhoja löytyy paljon täältä varikolta. Hienoa, että täällä ollaan mukana. Näin, homma toimii. Ja nyt kannattaa mennä, kun nuorista puhutaan, mennä katsomaan, miten nämä nuoriso painavat sitten seuraavalla finaaliin. Siellä on meidän Lehtola, Martikainen, kumppanit, jotka ottivat ensimmäisiä voittojaan ensimmäisessä erissä. Nyt katsotaan, minkälainen show tästä tulee. Tuuli on muuten sellainen, että nyt se tuuli on kääntynyt tähän suuntaan. Se tarkoittaa sitä, että kohta sataa. Niin kuin Pete Parkkonenkin on videossa näyttänyt, että miten ne on kaikki naiset tämän videon ainakin tietää kohta sataa video, mutta nyt katsotaan kohta sataa Honkajoen radalla. No niin, nyt lähtee mikroluokkien kakkoslähtö käyntiin ja siellä paalupaikalla uran ensimmäisensä mikro X30 challenge voiton ottanut Lehtola lähtee jälleen viemään tätä hommaa. Nyt katsotaan sitten, pystyykö hän voittamaan toisen kerran. Martikainen viereen, Pasi Lehtola lähtee viemään ja hienon lähden ottaa jälleen Frans Rintamäki ja tunkee kuin väkisinkin siihen kakkospaikalle. Lehtola johtaa. Rintamäki tekee taas hienon lähdön ottaen kakkospaikan, mutta Martikainen tietää, että saman tien on mentävä johtoon tai kakkoseksi, mikäli haluaa Lehtola tänään härnätä. Lehtola lähtee karkuun. Ensimmäiset kierrokset näyttää siltä, että Frans Rintamäkikin on nostanut hienosti vauhtia. Lehtola tekee pienen virheen ja Rintamäki lähtee vierelle. Katsoo siinä, että riittääkö, ei riitä. Lehtola vetää luukun kiinni ja Rintamäki olisi johtanut ensimmäistä kilpailua hetken aikaa ennen. Mutta katsokaa, Lehtola siellä peittelee keskialueella kärjessä numero 9. Lehtola vetää, vähän menee leveäksi siinä, mutta nyt katsotaan Martikainen, numero 31, voittanut näitä kilpailua melkein jokaisen, paitsi edellisen lähdön. Olet niin hyvä kuin edellinen kilpailu, tällä hetkellä Lehtola on maailman nopein mikrokuljettaja. No pientä Amerikan lisää, sitä voi aina laittaa siihen. No mut katsotaan, onko Rintamäellä. Frans Rintamäki pamotti kilpailun nopeimman kierrosajan siihen näin. Ja nyt tämä kolmikko on liimautunut aivan toistensa takalistoille. Oho! Rintamäellä tulee pieni tilanne, meillä lähtee etukate irti siellä niin ja kovaa vääntöä siellä käydään. Salmela seuraa siellä tällä hetkellä nelospaikalla. Burakov on Loposen kanssa jälleen tuttuussa kamppailussa. Numero 46, Hugo Rajamets on myös ilmoittautumassa tuohon samaan kamppailun mukaan. Lehtola menee vähän pitkäksi tuolla takaa. Nyt katsotaan, pystyykö Frans Rintamäki nousemaan kakkospaikalta jopa kärkeen. Huimaa kamppailua. Santeri Martikainen haistailee sieltä omaa mahdollisuuttaan ja yrittää ulkoa tulla ohi ja yrittää tulla sisälle. Ei riitä tässä kadettautossa. Tällä hetkellä paukku. Haiku siellä hyppii ja Santeri hyppii siellä, että mene. Pitäisikö Santerille hommata tuollainen mini KF6-luokan auto alle, kun haluaa lisää vauhtia? Tässähän aina tulee niinku täyteen taistelun tuoksintaan näköjään paikalle ja
katselikin tässä tyhjää tornia, että mihinkä se herrasmies on mennyt, mutta siellähän sitä istutaan katsomassa kuin muutkin. Täällä on hyvä fiilis ja pystyy haistelemaan tunnelmaa tästä samalla. Ja Lehtola, Rintamäki, Martikainen. Se on muuten sellainen juttu, että Lehtola ja Rintamäki on nostanut huimasti koko viikonlopun tasoaan. Ja Santeri Martikainen on saanut kilpakumppaneita. Ja tällä hetkellä Martikainen on siellä 3 ja Frans Rintamäki pomottaa kilpailun nopeamman kierrosajan siihen. Niin kakkospaikalta numero 99 mikroluokan Wayne Gretzky on tällä hetkellä kakkosena siinä niin ja yrittää väätää itseään jopa ykkösessä. 3 kierrosta matkaa maaliin ja katsokaa, nämä pianokaiset tekee siellä. Rintamäki yrittää saada imustohyötyä ja Santeri Martikainen lähtee ulkoa sisälle ja crossoveri vanha kunnon liike, riittääkö? Ruuvia pienemmälle sinne syöksytään, mutta ei vaan riitä. Ai. Santeri yrittää hyppiä autolla tuossa matkalla. Tällä hetkellä Loponenkin on ottanut Burakovista päänahan tuossa vitospaikassa. Burakov ja Loponen ovat taistelleet koko tämän kauden ja Loponen on ollut joskus nopeampi, vaan Burakov oli viime kilpailussa nopeampi ja nyt olisi Loposella homma toimii ja vitospaikalle. Ja seuraavat kuljettajat, Veeti Velin ja Vili Hakala, Emil Oikari, Roope Tuominen, Hugo Jokiaho, Rasmus Kukkumäki, Lenni Nieminen ja sitten otetaan täältä vielä, onko täällä vielä muita, Sander Sepp ja Robin Haaparinne, niin menkääs tuonne kilpailutoimistoon, otetaan teistä naamakuvat siellä. Nyt on muuten Santeri Martikaisen paikka tästä, näin katsotaan, ei pääseekö, ei pääse. Eli sieltä, jos kuulit nimesi, mitä juuri äsken Harri sanoi, niin ei muuta kuin äkkiä sitten kilpailutoimistoon, niinkö se oli? Joo, kilpailutoimistoon matka pitäisi käydä tässä vaiheessa, niin saadaan naamakuvat tuonne internetin, eli ATK:n ihmeelliseen maailmaan. Eli ei mitään muuta kuin kisakuvista on kysymys, ei tarvitse pelätä, että sieltä sanktiota tulee. Eli kaikki, ketä ei ole kuvattu, niin sitten kisatoimiston luo, niin saadaan internetin maailmaan teistäkin hienot kuvat ja saatte itselle nuo kuvat, mutta katsokaa tätä taistelua. Viimeisille kierroksille lähdetään ja mennään ja siellä Lehtola edelleenkin taistelee kärjessä. Frans Rintamäki on siellä, nyt lähtee vierelle. Ei vaan riitä, ei kulku riitä. Lehtolan koneet on kuin timanttia tällä hetkellä tuolla pääsuoralla. Frans Rintamäki yrittää sinne, mutta Pasi Junior Lehtola painaa siellä, painaa koko ajan. Ja jos nyt silleen puhutaan tasaisuudesta, niin Pasi Lehtola on ajanut koko ajan kierrosaikoja. 5.87, 5.87, 5.86, 9.2 ja 5.84. Eli Lehtola painaa tosi tasasta kärkeä, mutta katsokaa, eilen oli draamaa, kun tuli kierroksella ohitettava, eikä se tule viimeiselle kierrokselle myös nytten. Hyökki on siellä, Lehtola lähtee sinne, nyt katsotaan pääseekö nämä juniorit nätisti läpi. Lehtola pääsee, joo, hyökki pyörähtää siihen taas, ei kai osu mihinkään, ei osu. Frans Rintamäki pääsee sieltä, Martikainen jää siihen pussiin. Ja nyt on ladies and gentlemen, Frans Rintamäki ajaa uransa komeimman lähdön olleen. Toinen vai onko jopa ykkönen? Aplodeja näin! Hienoa vääntöä! Ai, kun kohta on sitten finaali näillä junnuilla. Loponen ottaa Burakovin päänahan myös sieltä. Se tekee myös Loposen perheelle hyvää. Viides Salmela on siinä kultainen ananas nelospaikalla. Tänään ei päästä.